sellainen oli hieno homma, että vanhemmat antoi meidän pelata sisälläkin. Mutta meillä oli sitten hyvä mahdollisuus kirjastossa hakata vähän mailoja olohuoneessa. Kavereita tuli sitten toistakymmentä parhaillaan sinne pelaajalle. Verrattuna sitten siihen parkettiin, niin ei se ole niin kuin tärkeää, että pääasia, että oli mukavaa. 7 vanhana menin, asuttiin Lentävänniemessä Tampereella, menin sitten paikalliseen kaupunginosajoukkueeseen, sinne tuli F Montreal-niminen joukkue ja sinne sitten menin kaikkien ystävien kanssa mukaan ja siitä se sitten alkoi. No, tässä on ensimmäinen pelipaita sitten Lentävänniemen Montrealissa. Täällä on varmaan kaikki kyllä höntsäillyt siellä jossain vaiheessa. Että taitaa olla tämä virallisesti Tepon jäljiltä. Että. Isä oli itse pelannut ja vielä edelleen valmensi, niin kyllähän se oli niin suuri osa perheen arkea, että pienestä pojasta pitäen sai niin kuin seurata sitä toimintaa niin läheltä ja pääsi niin lähelle, pääsi hallille ja pukukoppiin. Ja isä valmensi kyllä tosi vähän, että ehkä isä huomasi tai tiesi kokemuksestaan, että ei kannata poikaa paljon ruveta valmentamaan, että pojan olla ihan vaan rauhassa. Ja. Tässä oli ensimmäinen kenttä, tämän kuusen alla. Oli Pirkon semmoinen kakkuvuokka, mihinkä pistettiin lamppukato ja valoheitin oli tässä sitten. Ja sitten kun lapset meni nukkuun, niin kastelukannuun vettä. Ja sitten kastelukannulla sitten joka ilta jäädytettiin ja seuraavana päivänä sama homma. No kyllä, kaikki highlightit oli kaikki pelimatka, kun päästiin bussilla jonnekin ulkopaikkakunnalle, vaikka Hämeenlinnaan asti se oli. Koko ajan toivoin, että olisi pitempi matka, ei oikein tiennyt missä päin, kuinka pitkällä Vaasa oli. Tai kyllä se oli semmoinen niin kuin yhdessäolo ja yhdessä matkustaminen ja tavallaan se peli tuli sitten siinä sivussa, että oli hauskaa kentällä ja kentän ulkopuolella. Tulee mieleen semmoinen tila, se oli vissiin D-junnuissa kun oltiin, kun mä ihmettelin vähän, että kun ei Teppo saa kiekkoa kiinni ja syötökin menee vähän niin kuin pieleen. Ja menin Tepon viereen ja kysyin, että hei Teppo, että mikäs nyt on, kun ei tää ole ihan normaalia. Teppo sanoi, totesi tyynesti omaan tapaansa, että kuule, mä unohdin piilolasi kotiin. No mä kysyin Tepolta sitten siinä, että no miksi et sä tullut ennen reeniä sanoa mulle? No kyllä sä sen itsekin tiedät, että jos mä olisin sulle sanonut, niin mä olisin päässyt jäällekään. Varsinkin tällä jälkeenpäin vasta niin tajuaa, kuinka tärkeää niin juniorivalmennuksessa on ne valmentajat ja miten he niin suhtautuu lapsiin ja käsittelee niitä lapsia. Onko luikkea kiinni? Hyvä. Et silloin vaan ajattelin, että joku äijä tulee sinne ja avaa kopin oven ja tuo kiekkoämpäriin ja sitten ruvetaan harjoittelemaan, mutta kyllähän olivat tosi tärkeitä ihmisiä meidän niin kuin elämässä ja nuoruudessa. Ja sitten mulla olisi Tepolle tämmöinen myöhäinen annettava, nimittäin jostain syystä tämä on jäänyt mun arkistooni. Tässä sanotaan, että kunniakirja Suomen mestari 1985 Teppo Numminen Tappara P-poja. Joo, tää on työmatka. Hallille menee puoli tuntia. No Buffalo oli ehkä kaikista aktiivisin ja innostunein siitä, että mä tulisin tänne. Tuli semmoinen niinku fiilis, että ne tosiaan haluaa mut tänne, ettei se ole mitään vaan juttua. Että pelaajat soitteli ja käski tulla ja valmentajat ja managerit ja omistajat ja melkein fanikki rupesi sitten jo soittelemaan. Niin tuli semmoinen hyvä fiilis, että tässä on ihan hyvä paikka mulla, että kuulin, että täällä on hyvä nuori joukkue, että tämmöinen vanhempikin kaveri mahtuisi tänne kyllä mukaan. Ja Teppo's just a great all-round player where he's very smart defensively, sees the ice great. Outlet passes out of the zone are probably one of his strongest assets where he shows composure. But he reads plays tremendously well. So he's, we like him as a little bit of a quarterback on our power play, and at the same time,
he's used in a lot of key defensive situations. Pelejä on hirvittävä määrä. Kuinka paljon lajissa ehtii vielä harjoitella? No, kyllä aika vähän, että sit kun kausi alkaa ja pelejä rupeaa tulemaan oikein kunnolla, niin kyllä se niin on semmoista verryttelyä sitten, että käydään aamujäillä hakemassa tuntumaa illan peliä varten ja harjoitusajat lyhenee ja sitten menee 20 minuutista 40 minuuttiin yleensä kestää harjoitukset, että se on ehkä semmoista tuntuman ylläpitämistä ja kyllä se tosta kun hallilta lähtee, niin se niinku sitten menee ihan normaaliin päivän arkeen. Työasiat on tuo työpaikalla ja sitten elämä on sitten sen jälkeen. Kun teillä Garcian on little schoolhouse. How are you? Nice. Oh. Okay, cool. Tää on ihan hyvä olla. Hyvä paikka perheelliselle. On hyvät koulut ja turvallista ja se on niinku pienen paikkakunnan hyvät puolet, että ei ole mitään isoja ruuhkia eikä tämmöisiä. Oh, hei varmasti. Ei tätä yksin jaksaisi ja sieltä niin kuin kaikki lähtee. Et ekana sulla täytyy olla asiat kunnossa kotona tai niin kuin kentän ulkopuolella, että sä pystyt keskittymään tähän hommaan täysipainoisesti ja onneksi on niin hyvin ollut, että on ollut löytynyt hyvä vaimo ja ihanat lapset, ketkä sitten on sit tukenut ja on jaksanut tätä työtä sitten näinkin kauan. Lapset ikävöi isiä tietysti kovasti ja tehdään aamukampaa yleensä, lasketaan niitä öitä, että kuinka monta yötä isi on pois kotoa ja silloin kun Teppo on kotona, niin totta kai on avuksi kuitenkin mullekin, siis sen vähän mitä nyt osan päivästä on kotona treenien ja pelien jälkeen. Niin. Laitan astiat tiskikoneeseen ja sitten imuroitten myös kans silloin täällä. Jari Kurri ottaa sitten vähän aikaa, että ei jumala, ei tuommoista voi sanoa, että sä imuroit, että täällä joutuu kaikki muut ihan kuseen. Isä on nyt yksin tässä jolla. Miksi? Ei isä nyt minnekään. Tässä vaan isä juttelee setien kanssa, niin sitten kohta te pääsette. Menkää syömään tonne. Joo, isä tulee. Ei isä mene mihinkään. Janne Ojanen. Ja sitten tulee komea puolustajan laukaus ja siinä on Teppo isänpoika Numminen, joka räväyttää 3-0 Tapparalle. Teppo Numminenhan oli jo yhden ottelun yhden aikaa. Minkälaiset muistot SM-liigasta on päällimmäisenä jäänyt mieleen? Onhan hienot muistot jäänyt, että 3 vuotta pelasin ja kolmena vuotena voitettiin mestaruus, niin kyllähän oli niin aivan uskomatonta aikaa ja varsinkin nuorelle pelaajalle, niin oli paljon kokeneita pelaajia, ketkä oli voittanut mestaruuksia aikaisemminkin, niin siinä oli hyvä opetella hyville tavoille harjoitella ja muutenkin käyttäytyä oikein, niin kyllä mä uskon, että siitä 3 vuodesta on tosi paljon ollut mulle apua tästä uran aikana. Is it here? Now you're gonna make my day. Oh. You can just sign the back. Oh, we got a camera. Oh, we got a crew with us today too. Lucky day. Your stain wouldn't come out of your shirt though. Oh yeah, that shirt, yeah. Okay. No niin, nyt pärjää taas pelireissussa ja puhdas puku huomista peliä varten.
Suomen jääkiekkoilu saa harvoin kokea riemun hetkiä, mutta kun ne ovat tullakseen, maistuvat ne sitäkin makeammalta. Tämä saatiin kokea, kun nuorten 18-vuotiaiden maajoukkue saapui takaisin kotimaahan saalinaan EM-kultamitali. NHL-värvärit olivat tiukasti paikalla. Kävikö kukaan kyselemässä? Ei siellä mitään, aika hiljasta oli, että ei mitään isompaa. Sitten Winnipeg varasi ja täytyy sanoa, että en tiedä Winnipegistä mitään, että piti mennä karttakirja hakemaan ja katsoa, että missähän tämmöinen paikka oli ja sieltä se löytyi keskeltä Kanadaa. Ja sitten se sieltä ympäröitiin sieltä kartalta, että ehkä sinne joskus sitten lähdetään, että jos kaikki menee hyvin. Ja sitten kesäkuu 88, että tässä 9 lähtee ammattilaisiksi. Tapparasta lähti Janne Ojanen New Jersey ja Teppo lähti sitten Winnipegiin. Tässä on jättiläisen kirjoja, 4 kappaletta, jossa on Tepon 20-vuotinen ura 86 SM-liigassa ja sitten tähän päivään. 5. kirja lähtee tästä vuodesta ja tämä kertoo niin kuin highlightit Tepon pelaajaurasta. Minkälainen oli alkureaktio, kun tuonne Winnipegiin päästiin? Kaikki oli innostuneita ja otti mut hyvin vastaan ja tietysti ehkä siellä oli odotuksiakin tällainen, että paljon oli ollut puhetta, että tämmöinen kaveri tulee pelaa ja katsotaan onko siitä mihinkään, niin ei siinä paljon sen pidemmälle mietitty asioita, että mennään vuodeksi ja katsotaan miltä se näyttää ja tuleeko siitä mitään. Mä muistan vuonna 1988, kun yhdessä lähdettiin, se oli Tepon ensimmäinen vuosi ja mä lähdin vaan treeninkämpille vähän haistelemaan ilmapiiriin. Ja ei varmaan kumpikaan tiedetty, että Teppo pelaa 18 vuotta ja mullakin on jo 15 vuotta meneillään. Ja jos katsoo, että NHL keskiuran pituus on 3,5 vuotta ja joku tahkoo 18 vuotta, niin se on huima saavutus. Mun Teppo on onnessa ansainnut. Se on kaveri, joka sen pelityyli on erittäin sellainen järkevä, uskomaton pelilukutaito ja sijoittuminen kentällä on niin kuin aivan viimeisen päälle. Että eihän Teppo mikään maailman vahvin kaveri ikinä ollut, mutta erittäin viisas, järkevä pelaaja. Tuollaisia joka joukkue tarvitsee. Jossakin vaiheessa NHL-urasi Winnipeg Jetsillä oli edessä muutto keskelle autiomaata oikeastaan. Minkälainen tapahtuma tämä kaikkiaan oli? No, se oli aika järkyttävää, että kumminkin oltiin oltu useita vuosia Winnipegissä ja se oli meidän koti ja me viihdyttiin siellä tosi hyvin ja tuli tämmöinen ilmoitus, että joukkue on nyt myyty pois, että kaupunki vaan on liian pieni pitämään tai pystyäkseen pitämään NHL-joukkuetta, niin kyllä se oli kova sokki pelaajille ja tietysti kaupunkilaisille. Tai huomasi, että kuinka kovaa bisnestä se on ja sitähän se sitten loppujen lopuksi onkin, että pelaajilta vaaditaan uhrauksia ja käsketään pelaa loukkaantuneena ja tällä, mutta sitten loppujen lopuksi se on sitten vaan bisnestä.